Tomi lähti reissuun ja me otettiin nyt tällä kertaa ohjat Tuomaksen kanssa. Kyllä, tänään sweepaillaan. 3 uutta sweepiä käydään läpi ja tehdään noista vaarallisia. Lähdetään tekemään lämmittelyynä lajinomaisia liikkeitä, eli eläinliikkeitä, krokotiilia, jänistä, katkaratua, tämmöisiä ala-asteelta ja tarhasta tuttuja liikkeitä. Joo, vähän semmoisia liikkeitä, mitkä tukee just tätä päivän tekniikkaa, niin niillä tulee hyvä. Tämä on peruskuperkeikalla seuraavaksi, eli mennään tänne kyykkyyn. Otetaan käsillä vastaan tuosta matosta ja työnnetään jaloilla vauhtia. Eli ei vedä suoraan tästä pääkautta, vaan kädet tulee tähän korvien viereen. Näetään hetken kuperkeikka. En mie vanha oo, mutta kyllä mie tiiä mitä rakkaus on. Yhdessä me pystytään pitämään pohjoinen elinvoimaisena huomennakin. Ei luopumalla, vaan tekemällä arkisia asioita, joita tehtäis muutenkin. Käy siekin kurkkaamassa miten osoitteessa sydänpohjoissuomelle.fi. Tekemään sen nimistä sweepia kuin tripod sweep. 3 pisteen sweep, 3 pistettä hallinnassa. Eli me ollaan päästy tämmöiseen tilanteeseen. Jossa ollaan tämmöisessä avoimessa kaartissa. Toinen jalka tulee lantiolle, toinen jalka tänne kaverin polvitaiteeseen. Eli meillä on nyt kontrollissa oikea jalka, sitten on täältä ylhäältä lantio, sitten vielä tämä jalka. Eli meillä on kolmio, vähän niin kuin kolmio tässä, mitä me hallitaan tällä hetkellä. Se, mitä me lähdetään tästä sviippaamaan kaveri sitten, niin on, mä nostan tätä jalkaa tai vedän niin kuin itteni päin ja tällä mä työnnän, niin tapahtuu näin. Ja nyt te huomaatte, että tämmöisessä asennossa, eli tässä tulee nyt se teknisen ylösnousun tärkeys. Eli mä lähden tekemään sen teknisen ylösnousun. Nousen mun kyynärpään varaan, nousen täältä ja sitten nousen ylös. Ja huomaatte, että mä pidän koko ajan kontrollin tuosta kaverin nilkasta kiinni. Niin, toinen variaatio tästä tripodista, jos kaveri antaakin meille sellaisen reaktion, niin meikä on lähdössä tekemään, mulla on jalka hallussa, toinen jalka on täällä lantiolla, toinen on täällä. Ja joskus onkin semmonen, että kaveri ei annakaan meidän laittaa tätä, se tietää, että sieltä on tulossa se tripodi. Mä en nyt yllä tänne kunnolla, mä en päässyt sweepaamaan. Niin tässä me voidaan tehdä silleen, että vaihdetaan tämä lantiolla oleva jalka tähän toiseen. Käännetään kylelle, tuodaan se tähän samalle paikalle, missä oli aikaisemmin tänään. Ja nyt me yllätään paremmin tänne kauempaan jalkaan. Tää on ihan samanlainen liike. Työnnetään tällä jalalla käsivettä ja jalkavettä. Ollaan taas täällä. Tähän tekninen ylös. Kurssi on mennyt hyvin ja olen itse ainakin ollut tosi innostunut kurssista ja aina ollut mukava tulla treeneihin ja hyvillä mielillä lähtenyt pois. Treenit oli mukava, oli saa vähän vetovastuuta pitkästä aikaa. Hyvin kyllä jengi oppi noita sweepejä, käytiin 3 eri sweepiä, siinä on aika paljon juttua, mutta hyvin se tuntui tarttua ja sparrissakin jo pääsivät tähän käyttämään, kyllä ainakin haki niitä. Sain vähän palautella mieleen niitä vanhoja tekniikoita, mitä ei ole pitkään aikaan käyttänyt, mutta hyvin näköjään tuli sieltä mieleen ja porukka tosiaan tuntui tykkään aika hyvin. Ja
hyvän käytön kanssa olisi voinut olla vähän tarkempi, mutta hyvin se meni sitten. Joo, meinattiin jää tuohon alle, kun tuli jo seuraava parukka. Se on aina ollut ongelma, että innostuu vähän liian.